Mitkä sun kolme muusikon kohokohta? No varmaan eka kerta kun on saanut jonkun levitetyn sekeleen ensimmäisen konkreettisesti käteen. Sitten varmaan joku, että myy viskiokouko on loppu jo ennakossa parissa tunnissa. Ja sitten joka nyt on niin, niin legendaa, ainakin mulle kova juttu, kun on lukenut vielä jotain Guns N' Roses juttuja sieltä. Ja en mä tiedä, rumpalina ehkä jotain, että yhtäkkiä alkoi tulee fanipostia Vinnie Paulilta Panterasta, että vittu jätkät on kovia. Sitten päädyin vielä siihen, että Vinnie Paul vei mut sen himaa ja rypättiin siellä, että on tosiaan jotain, että sinne tulee rumpuja, että tässä on sulle ja vedän näillä. Niin toi oli ehkä semmoinen, että ei kyllä ikinä unohdu. Mulla on jotain hieno hetki, voi 200 luetella heti tai jotain, että kyllä jostain Tokios pyrääminen tai radioalli ja surffaaminen keikan jälkeen. Ne on niin aika semmosia, että oho, ei tää nyt niin vitun paskaa olekaan tää homma. Kyllä. Mutta vielä pari tämän loppuun. Yksi tommonen, että onko jätänyt niin henkilökohtaisia tällaisia rumpali-idoleita? Tai yhtä tai monta? Mutta mitkä on ollut silleen vaikuttaa? Lopetan kaikki, joita arvaa sun Tomi Lin. Tomi Lin sitä säälittää vähän sen, kun moni luulee. Tai moni assosioi sen niihin Playboy-maailmoihin ja niihin johonkin tabloid-lehtiotsikoihin. Ja sitten totta kai hieno show-meininki ja muuta, mutta niin kun moni luulee, että mä dikkaan siksi, kun se on niin makeeta. Mutta ei, kun moni oikeasti unohtaa, että se on oikeasti rumpali, joka on jopa luonut trendejä. Tehnyt jotain uutta, mitä loppumaailman rock-rumpalit kopioi. Ja se on oikeasti ihan vitu hyvä rumpali. Vinnie Paul. Sitten Helicopterissa siis oli kaksi maailman parasta rock-rumpalia, koska Mikke Anderson oli ihan vitun kovasti Anton Bedissä. Anton Bedi kuuntelin lähinnä sen rumpalin takia. Foo Fighters on kaksi maailman parasta rock-rumpalia kanssa, joka on oikeasti vitun outo. Ja onhan noit ihan vitun. Ihan sikakovia rumpaleita. Joey Jordison ei voi ihailla, koska en mä tajua, miten niitä juttuja soitetaan. Vielä viimeinen kysymys, just, jos sä kuvailisit tähän loppuun vielä parilla sanalla seuraavia albumeja, eli teidän levyjä. Siirrytään ihan ensimmäisen levyyn, Pump and Grind. Meillä ei ole mitään hajua, miten niin studio pitäisi tehdä, ja me kämmättiin se silleen, kun kukaan meistä oikeasti jotain voittaa, ja kun tultiin jotain keikalla suoraan pakulla studion pihaan, ja rysäytettiin se sisään niin vitumoisella kiireellä budjettien takia. Ja se sitten kuulee, ettei niinku ollut mitään hajua, eikä mitään niinku tavallaan pohjatyötä mihinkään. Ja niinku se nyt meni siinä. Mitään mä en kadu, mutta me oltiin se, että pojat... Tai jotenkin välin ihmettelen, kun nykyään kuuntelee monen bändin debyyttilevyyn nuoret jannut tekee niinku täydellisen kuulot, vitu hienosti tuotettua musaa silleen, niinku, että oho, että miten ei tuo vaan meidän aikana. Se oli semmoinen kaos, hirveen hätäkkää pari päivää se oli siinä. Entä sitten Savage Garden? Me siinä vähän jo yritettiin taas, ne on jopa sen päivän noin budjettiin itkut, mutta se oli mun mielestä Tommy Jamrock-klassikoita. Ja saatiin tosta just fanipostia viime viikolla tuon tuottajalta, joka on tehnyt noin Ratin levyt ja Wingerit ja kaikki varrantit. Joo, Hill. Ja sitten me kelattiin, että vittu, että sen kanssa mennään vetää tuo Savage Garden vielä uusiksi. Niin se on ihan se ehdotti, että tehdään jotain kintas, mikä ajattelee, että vittu, mitä uutta, että mennään tekemään tuosta uusita. No joo. Sitten kolmas lähti, Wrap Your Troubles in Dreams. No siis jos mä tikkaan sit ihan vitusti. Se on ihan hyvä levy. Itse siitä soitetaan edelleenkin nimikappaletta. Sitten nimikappale tulee The Murderer tulevaan leffaan, Green Server leffaan tulee toi. Ja sen takia me sitten uusiksi äänitettiinkin toi. Ja tää on nyt itse asiassa saatavilla B-puolena singlemme Ghost, singlen NSB-puoli raita. Ei me siihen tehty mitään uutta, mutta me se uusiksi, että tulee olemaan se leffaversio biisi. Sillä levyllä on vitu hyvät rumpusautit. Ja sitten toi Wake in the Door. Siinä me oltiin kyllästytty semmoiseen hitistelyyn ja kaikki tuottajat aina halusi tehdä niin mahdollisimman suurta ja isoa soundia. Ja sitten me paikattiin T.T. Oksala tuottaa sen ja eka Pautusen kanssa, niin me vietiin silleen jotain
Nashville Bluesiin ja mahdollisimman low-fi räkäs nyt Suomessa takkasalvista punkkiin sille ihan vaan kiusatakseen, mutta haluttiin, että tällaista ja haluttiin, että rummut pitää olla kärrellä ja kaikki päin vittu äänitetty ja haluttiin sellainen räinä ja se kyllä onnistukin siinä, mutta ei se ihan täydelliseksi muotoutunut mun mielestä se levy, mutta mä dikkaan, että meillä oli pokkaa kehässä sen sijaan, että oltaisiin yritetty kuulostaa vaikka siltä, miltä joku loveksi yrittää kuulostaa nykyään. Siinä on rockin rähinä, mutta mä en aina kulminoita siihen, että tää on se, mistä siksi on nyt tuli goottibändi, joka, no toi minibiisi on vähän semmonen, mutta ei biisiltähän se enemmän rähinää ja punk-rockia kuin varmaan mikään. Twisty tavallaan muutti koko paletin silleen, että silloin levyltä alkoi ekan kerran pistelmään radiosta ja yhtäkkiä kaikki alkoi kiinnostaa meidän bändi, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että tuli vitumainen kiire heti 2 vuotta ja silloin alkoi toi Eurooppakin aukeaa ja kaikki oli, koko peli oli ihan täysin uutta, joten eli edelleen mä koen sen niin kaiken muuttavana kulmakivenä, joka on mun mielestä ihan sehän vittu, mäkin lähden tähän Jyrkin laduille ja julistaa senkin klassikolle yksi kuolematon klassikko. And sit the power is killed. Se on ehkä vähän tommonen Blessedy 2, mutta siinä me oltiin taas tyyliltään tuon Blessedy aikana, niin oli Himit ja muut Saksan lehdissä varsinkin puhui tommosesta finnish goth metal. Ja me lokeroitiin siihen samaa juttua, niin kuin siinä oli Sentenced ja muut, ja me ei olla ikinä koettu, että me ollaan mikään metallibändi, ja meitä alkoi vähän vituttaa sitä lokerointia ja muuta, ja Paris Kilsin aikana me haluttiin mennä muualle, ja vitusti koskettiin niin, ja haastiksi puhuttiin vaan Duran Duranista, ja oikeasti haettiin jotain Duran Duran sounda, ja niin kuin tää, ja jotain vastaavia, ja haluttiin. No hyvä, toi on hyvä kela. Koska, no joo, totta muuta. Tai sillä, että riisettiin kitarat paljon kiippareita ja vähän niin kuin haluttiin järsittää sitä, että tässä on teille vitti kootin metalli ja otettiin kitarat pois. Ja, niin kuin, ja samoin niin kuin, vähän ärsytti sillä, että hyviä frendejä kaikki näin ja me dikkaan sen tehtäneistä muista karoneista, jotka tuli silloin. Mutta otettiin niin kuin, että vittu kuvatkin siihen levyyn, että nyt riittää nämä tietysti verkkopaidot ja niittityöt ja silleen me mentiin suorissa housuissa ja ilman meikkejä ja mitään koruja ja ollaan niinku duran pohjalta. Tähän semmonen niinku, että jos jotain mä oon ylpeä, niin siitä, että me ollaan ainakin tehty semmosia ei itsestään turvallisia valintoja, että nyt mennään tästä junasta ja virran mukana ja myydään paljon, vaan mentiin aina vähän keskisormipistöstä väärään suuntaan. Joka tavallaan musta kääntyy kuitenkin eduksi, että oltiinpahan sitten ainakin taas meidän lokero on sissinainaislokero, eikä mikään ylityskohta metal lokero. Sitten 2004 vuodelta debut. Tää on ihan vitu hyvä leppä. Tää on vaan vatkatu. En mä siitä muuta ehkä sano. Kyllä se on, mutta olisiko se mun suosikki levy tällä hetkellä? Näin ei saa sanoa haastatteluissa, koska kun mitä sanoit viimeisen on paras, mutta kyllä mä olisin mieltä, että tietysti on melkein parempi. Nyt ehkä uskaltaa jo sanoa. Entä Angel sitten? Vittu, manageri istuu tuolla vieressä. Niin, entä Angel sitten? Mä olen se ihan vitu hyvä levy. Se on sellainen tällainen debiutissa mun suosikki, niin se on kokonaispakettina mun mielestä niin täydellisesti onnistunut. Ei se ole, niin en sitä voi väheksyä, siinä on niin monta oikeasti mun suosikkibiisiä, niin kuin sanotaan I Am In Ghost ja Never Say Die. Ja, mutta mä en ole vielä löytänyt sitä täydellistä kokonaisuutta samalla lailla kuin debiutissa ehkä, mutta siinä on vitu hyviä biisejä mun mielestä. Nyt tulee ainakin kerrankin rehtillä suoraan ja harvinaista. Niinpä tämmöinen. Kyllä tämä maailman mestari.